No niin, morista vaan YouTube, sehän on Huuri täällä. Jälleen kerran slime parissa. Tällä kertaa 7 vuotta kehittyneemmän grafiikan ja kaiken muun parissa, eli tosiaan slime-pelisarjan uusimman tulokkaan Thieves in Timein kanssa, joka ilmestyi tämän vuoden alkupuolella. Eli aloitellaan, katsotaan mitä tapahtuu. Uusi peli. Pilvitallennus, noista nyt on vaan pilvestä niin huonoja kokemuksia. Terveisin GTA. No niin. Kyllä, haluan kuulla. Juu, jos latausajat on tällaisia, niin joo, moro. Ei nyt pitkä latausaikoihin ole tottunut, kiitos GTAV. Tarttuva biisi kyllä. Pitäisi kai aloittaa ihan alusta. Olen Sly. Sly Cooper. Ja olen varas. Pitkästä varkaiden suvusta. Varkaus oli perheyrityksemme. Ja business kukoisti. Vaikka pidinkin itseäni jo eläkkeelle jääneenä. Laitettuani naamioni ja keppini sivuun. Nautin elämästä lain toisella puolella. Erään ihastuttavan Interpolin agentin kanssa nimeltä Carmelita Fox. Meillä oli menneisyytemme, jossa hän yleensä yritti saada minut vankilaan. Joten on syytä mainita, että nykyisen tilanteen mahdollisti vain se, että hän luuli minun menettäneen muistini. En ollut. Oli mahtavaa vihdoinkin nauttia toistemme seurasta pelkäämättä shokkipistoolia, ja pian olimmekin unohtaneet menneet. Mutta ajan kuluessa vanha kutina palasi, ja tiesin, että minun oli tehtävä ryöstö. Haluan myös mainita, että mestari varkaana varastan vain muilta varkailta, joten kesti hetken ennen kuin löysin, mitä olin etsinyt. Hän oli nousukas taidepiireissä, todella kova keräilijä. Hän vaikutti rehdiltä, oli jopa avannut uuden museon, mutta haistoin jotain mätää. Luotettavien lähteiden mukaan hän myi mustan pörssin antiikkia miljoonien edestä, joten minusta hän voisi jakaa potin. Työstin suunnitelmaani, kun sitten Bentley ilmestyi kuin tilauksesta. Bentley on operaatioidemme aivot, itse Nero. Vartuimme samassa orpokodissa, missä ystävystyimme keksivarkaissa ensimmäisellä keikallamme, ja olemme olleet ystäviä ja kumppaneita siitä asti. Emme olleet nähneet toisiamme hetkeen, mutta tiesin heti, että jotain oli tekeillä. Bentley oli hänkin nauttinut elämästään, rakentanut uuden laboratorion teknonörtin tyttöystävänsä Penelopen kanssa. Hän oli liittynyt tiimiin viime keikallamme ja heillä oli synkannut hyvin. He olivat kuulemma saaneet valmiiksi huippusalaisen projektin, kun Penelope oli kadonnut. Bentley oli huolesta sairas. Hän etsi kaikkialta, mutta ei löytänyt mitään. Sitten hän huomasi jotain, joka hämmästytti hänet täysin. Vapaa-ajallaan Bentley oli tutkinut Thievius Raccoonusta mestarivarkaiden käsikirjaa, joka oli kulkenut Cooperien suvussa sukupolvien ajan. Se oli täynnä arvostettujen esi-isieni edesottamuksia ja salaisia tekniikoita. Nyt se ei vain ollut enää yhtä täynnä. Itse asiassa sivuja katosi Bentleyn silmien edessä. Tajuttuaan, ettei aika ollut hukattavaksi, hän otti välineensä ja tuli Pariisiin. Ensiksi Bentley jäljitti Murray, kolmannen jäsenemme. Murray oli taivuttelijamme, lihakset. Sekä heppu, joka oli syönyt ne orpokodin aikana varastamamme keksit. Vuosien mittaan meistä kolmesta oli tullut lyömätön tiimi. Ja olimme enemmän perhe kuin rikollisjoukko. Murray oli elänyt unelmaansa ammattilaisradoilla, missä hänen pakunsa oli niittänyt mainetta, huonoa mainetta,
kaikkien aiheuttamiensa kolarien takia. Lopulta hän ei enää saanut sponsoria huikeiden vakuutusmaksujen takia. Ja hän vaihtoi romuralliin, missä häntä ei voittanut kukaan. Kun Bentley ilmaantui, Murray jätti kaiken auttaakseen. Etenkin kun Bentley selitti, että hänen pakunsa oli suunnitelmalle oleellinen. Koska Karmeliitalla oli tehtävä kesken, sain mahdollisuuden häipyä ja tavata kavereita vanhassa Pariisin piilopaikassamme. Bentley piti tyypillisen monimutkaisen esitelmänsä ja näin koko pelottavan kuvion. Joku tai jokin oli kirjaimellisesti pyyhkimässä Cooperien historian. Sitten hämmästykseksemme Bentley paljasti, että oli jo ratkaissut ongelman aikamatkustuksella. Selvisi, että hänen huippusalainen projektinsa oli aikakoneen kehittäminen. Nyt hän oli muokannut sen sopimaan Murrayn pakuun. Me matkaisimme takaisin ajassa, etsisimme syylliset ja korjaisimme tehdyt vahingot. Bentley kertoi, että ainoa hankaluus tiettyyn aikaan matkustamisessa oli se, että tarvittiin jokin kyseisen aikakauden esine. Tiesimme Thievius Raccoonuksen perusteella, että ensipysähdyksemme oli feodaalinen Japani. Tässä sitä oltiin. Varastamassa arvokasta 1600-luvun samurai-miekkaa samasta museosta, jota olin tarkkaillut. Joskus asiat loksahtavat. Okei, te molemmat tiedätte suunnitelman, eikö? Tietysti. Mieleni on kuin karvaveitsi. Se on partaveitsi, iso heppu. Rauhoittukaa nyt. Tämä on käyty läpi 1 000 000 kertaa. Mikä voisi mennä vikaan? Kuuluisia viimeisiä sanoja. Hei, meillä on vain yksi mahdollisuus. Ei mokata sitä. No niin, mokaamista ei sallita. Lopeta huolehtiminen. Tämä on helppo nakki. Nähdään sisällä. Ja sitten menoksi! Juju. Tosiaankin vähän särähtää korvaa nämä ääninäyttelijät, kun on näissä jonkin verran eroja niihin vanhoihin slaihin, mutta ja grafiikat, niin kyllä tämä huomaa, että 7 vuotta on pelin väli. Jees, mitäs? Katsotaan, mitä tapahtuu. Ei ne mitään pahaa juttua. Se on X. Lai, älä unohda tuplahyppyjä. Hyppää ja paina sitten ristinäppäitä uudestaan ilmassa ollessasi. Selvä. Taas yksi monista kyvyistä. Se on nyt kerätty tässä viime pelailujen aikana 3 kertaa. Me ikään kohta paljon ala oppi hyppäämään. Oho. Liikkeet tässä on aika erilaisia. Et huomaa, animaatiotekniikkakin parantuu. Tuosta muutama kolikko, noin. Täytyy vaan totutella. Näkökulmaasi, voit liikutella kameraa käyttöön. Mainiota, sillä voi kurkkia kulmien taakse. Oikeesti. Paina ympyränäppäitä hypätessäsi, niin voit käyttää sinisenä kipinöidiä välttele kohte. Nup. Joo. Muista. Välttele koptereita, Fly. Jos sinut huomataan, jäämme kiinni. Eiköhän se onnistu. Nää, ei tässä mitään kiinni jäädä. Hei Bentley, kuuluiko rekkasurfaus Murrayn sisääntulosuunnitelmaan? Ei tietenkään. Murrayn sisääntulo on takakulien kautta. Miksi niin? Muuten vaan.
Toisaalta Murray onkin jo asemissa. Pysy näillä kaapeleilla, Sly. Et voi enää riskeerata ja palata kadulle. Ei huolta, Bentley. Hyvä varas pystyy aina toimimaan yläpuolella. Nope. Täydellinen yö ryöstölle. Joo. On se täydellistä. Kaikki rikki vaan. Noniin, nyt ne ei hajoisi sillä kun sillä on kakkosessa. Tää nyt ei yhtään hyvä. Näytä kartta. Oho, oikein kartta. On se advanced. Kartta onkin Slaista aina puuttunut. Wop. Nättekö ne animaatiot, pakko saa. Vielä kerran. Lol. Turvajärjestelmä tiukkenee, Sly. Pysy poissa valojen ja vartijoiden tieltä. Älä myöskään juokse vartijoiden lähistöllä. He kuulevat askeleesi. Olen kuin aave. Lupaan sen. Tai sitten me vaan lyödään niitä. Olla hommissa taas. Minnes tästä? No joo. Koska toi on ainoa reitti, niin jotakin sieltä. Ei kun joo, tossa on putki. Joo. Sitten tuonne. Niin, ei voi mitään, jos Bentley sählää. Olisi pitänyt varoittaa aikaisemmin. No, siirry sitten. Mä haluan rahaa. Money! Totutellaan ohjaimia tässä samalla. Lol, mikä toi edes oli? Wow. Nämä äänet. Taitaa olla harjoituksen puutetta. Sanoitko jotain, Sly? En. Kaikki hyvin, Bentley. Noniin. On näköjään löydettävä toinen reitti tuonne ylös. Käytä tuota reunusta liikkuaksesi museon edustalle. Ja pysy poissa valojen tieltä. Eiköhän se onnistu. Not going to happen. Uskomattomat turvatoimet täällä. Rotta. Tämän on parasta kannattaa. Mä en tule säällä sieltä. Wow. Lol, varjo. Oho, se oli todella arvokas tötsä. Tuonne ylös varmaankin, koska se näyttää siltä. Tästä ulilopteri tekee. Ulilopteri pörrää siinä, kattelee ympärinsä. Oho! Ei vasta kaksi kertaa feilattu. Ensimmäisen tutoriaalitehtävän aikana. Juu! Vau, wow, sivuttaisvoltti. Tule tänne. Käy päälle.
Ah, se vetää tämmöstä rinkkiä tossa vaan. Ui, mitäs nää tekee? Ok. Ok. Elikkä keräiltävää lisää. Elikkä taas meni aikaa siinä, kun etitään kaikki. Koska pakko hankki. Ei nyt. Ehkä jotakin jätetään väliin aina. Älä nyt heikä kimppu. Where should I go? Eiku ei, aini on tuolta jaksa. Tonne. Totta kai. Joku on laittanut rahaa palaamaan tähän paikkaan. Mhm. Millaisia yllätyksiä siellä sisällä mahtaa olla? Kultainen ES. Toivottavasti. Juu, tosiaan huomennakin mulla on aikaa kuvailla vähän slaita, kun koeviikko ja uskonnon kertaustunti sattuu mukavasti jäädä väliin, niin excellent. Siinä niin kun ootas hetkin 3 vai 4 tuntia aikaa kuvata slaita, niin päästään ainakin johonkin asti. Elikkä, jees. Sit on... Saanko mä tappaa se? Saan. Yeah. Wow. En mä vielä ala. Mä oon rahaa. Pitää olla hyvä, että jäin sit tällä heti alkuunsa, niin... Hetken, onks tuolta jännä? Ei. Noin. Ai joo. Sammuttanut turvajärjestelmän. Kärsivällisyyttä, Sly! Suuruuteen ei kiiruhdeta ja kohta koodaan hakkeroinnin mestariteoksen. Genius. Jees. Kiintoisaa. Viimeksi kun olin näissä viemäreissä, olin teini-ikäinen. Teini-ikäinen mutantti ninjakilpikonna. Yes, mutant ninja turtles. Ui, se mosahtaa. Räjähtävän hauskaa. Useimmiten kyllä pommit räjähtää, mutta no joo. En mä sitä voi nyt tietää. Todennäköisesti tänne. Mitä? Jep. Sinusta on tullut läski, ainakin möristä. Ottanut muutaman kilon lisä. Noin. Tosiaan mä en sitä demoa pelannut silloin, kun se oli saatavilla. Eli tää on ihan ensimmäinen kerta tässä pelissä. Videoita mä oon kattonut tasan 2. Pitkä hyppy. Parasta käyttää leijuntareppua. Kun hyppään, paina ja pidä pohjassa ristinäppäintä ilmassa ollessani, niin leijuntareppu liidättää pitkään. Vau. Wow. Sitä pidetään pohjassa. Kiitos teknologia. Ui. Wow. I'm so bro. Oho, tiputtiin sinne sitten kumminkin. Se on vaikeeta painaa X-ää pohjassa, kun on tottunut näpyttää vaan. Noin. Kyllä se tästä. Opetella. Rottaa! Lol. Olisiko tää jotakin jännää? Käydä kattoo. Oho! Ei se ollut kuin lätäkkö.
Siellä voisi olla jotakin jännää. Kai meidän täällä on pakko ensin käydä. Joo, täällä oli tommonen. Tota ei varmaan saa räjätetty. Nope, eli käydä täällä. Taas koittaa näpytetä. Ei, pidä sitä pohjassa. Kiitos. Mitä kummihanskoja siihen ottaa? No joo. En tiedä. Uiii. I can fly. Joo. Mitäs tässä sitten? Piirustusten mukaan Valvomo on juuri alapuolellani. No mennään. Löytää tie sen sisään. Menemme sitten lattiasta läpi. Oho, meikä kysi. Liippasipa se läheltä. Miten turvajärjestelmä voi, Bentley? Hyvin upeasti. Olen pian valmis. Hyvin upeasti. No varmaan näyttökartta. Mitäs tää tekee? Se on vaan siinä. Okei. Okay. Oi, lampu ei saa rikottu. Yeah. Ensi kerralla Sly hoitaa viemärihommat. Wow. Nyt me testataan, onko ne invertet. Wow, ne ei oo invertet. Sihihihi. Ok. Wow. Mä et tiedä, mut siinä tikassa ainakin oli voimaa. Että onks se nykään räjähtäviä? Hei. Pyöri. Wow. Ebiin. Ja kaikki pyöri. Sitten häksäämistä. Millainen mahtaa olla tämä? Ebin grafiikka. Oikean sauvan pitäisi tähdätä pittitykkiä. Pittitykillä voi mäjäyttää palomuurin väreiksi. Pittitykki toimii hyvin. Liikkeessä tulittaminen auttaa murtamaan suojaukset. Pittitykki. Siinä on taas yksi helkutin vaikea sana. Blä tykki. Njou. Ovi auki, tää tapahtui hirveet, no niin. Au. Jos käytän tuota päivityspaikkaa, saan käyttöön panssarikoodin. Jaa, isot tykit käyttöön, baby. Nämä gigabotit muistavat palomuurit. Ebiin. Tämä on fire rate 5/5. Lol. Tarvitsen kuorikoodia, niin saadakseni data-avaimen. Paras vaihtaa takaisin. Pääsen palomuurin läpi, kun avaan tuon lukon data-avaimella. Aijaa. Noniin, tällä data-avaimella saan palomuurin pois pelistä. Yeah, I did it. Mä oon niin taitava. Ensimmäinen hakkeri koko pelissä ja mä ei feilannut kertaakaan. Okei. Okay. Mitäs seuraavaksi? Odotetaan, että se lataa taas. On kyllä paha makoista kahvia.
valmis, Bentley! Sanotaanko, että... No niin, Murray, hoidetaanpa sinut takaisin taistelukuntoon. Että... Lämmittelisit ensin muutamalla perushyökkäyksellä. Paina neljönäppäintä lyödäksesi. Hieno! Vanha lihasmuisti tärähtää paikalleen! Lol. Ebiin. Kukaan ei kestä pinkkiä tornadoa. Tiedätkö, ukkos lätty. Hyppää ja paina kolmionäppäintä ilman. Kolmionäppäintä. Voi ukkos lätty. Miten sinua kaipasin? All right. Teitä käy melkein sääliksi. Wow. No, on tottu taas siihen, että tää on neljäs. Oho. Gaspangi. Älä nyt suotana ammumma. Parempi pyytää apujoukkoja. No totta. Jolla on ranaatti. Ai, rotta löi aseella. Muiii. Autojääni. Sattuu korvi. Wee-boom. Wee-boom. Olisitte pitäneet vaikka vapaa-illan. Tänään kyllä olisi ollut hyvä vapaa-illan paikka, mutta ei. Ei pidetty tänään. Ja kuten näette, hahmo pysyy vieläkin näköjään eläinhahmoina. Joka on nice. Oho, rottia. Lol, rikotaan kaikki. Älä nyt ammu. Ok. Se oli aika ninjarotta. No, ei saa hokku rottia nuijiksi. Noin. Saa nähdä sit millaisia ne varsinaiset mapit tässä on. Au. Pöpöpöpöpö. Nyt turpa kiinni. Tämä lyös on. Tämä löi jo. Mä löin uudestaan. Tudiin. Se on rotta piilossa. Mitäs nyt? Laatikoit. Mistä sinä putkahdit, pätkä? Okay, nyt pelottaa. No, please don't rape me. Ollut taas nappulan hakkaamista. Tuntuipa hyvältä! Onko kaikki hyvin, Murray? No nyt on! Kaikilla tulee jotakin ongelmia. Hyppäskö Murray just sivuttaas Volte? Yeah. Se meni palaseksi. Sitten seuraava. Sly, turvajärjestelmä on nurin. Tie on selvä. Tosi monotoninen ääni tässä, tie on selvä. Okei. Okay. Parahtas. Hienoa. Sain painaa ympyrää. Saanko painaa jotakin muuta? Mitä? Et kai oikeasti kuvitellut pääseväsi pälkähästä raita häntä.
Hei, Karmeliitta! Hassua törmätä täällä! Sly Cooper, senkin kunnoton valehtelija varas! Laitan sinut telkien taakse! Valitan joku toinen kerta! Soittelen! Cooper! Hyvää iltaa, tässä Sly Cooper. Tarvitsisin kyytiä. Höpöä, Sly! Lopeta pelleilyä! Tule tänne alas! Olemme pakossa ja valmiina! Au revoir! Rotat tampuu kovilla. Joo. Yeah. Mä saipa liikkuu sivuttaissuunnassa. Ne ei mitään puita ole. Minne oikein ajan? Valmistaudun hyppyyn! Tervetuloa Mary Lennolle! Kiitos käynnistä! Hyvin laskeuduttu. Niin Bentley, en valita, mutta olemme aika lailla ansassa. Rauhoitu! Laita miekka astiaan. Täydellistä. Laita se pyssy pois. Muutan fuusiosynteesiä ja valmista. Nasta lautaan, kun olet valmis, Murray. Selvä homma. Ja mä saan taas pelän ympyrä. Älä vain hidasta, Murray. En koskaan. Sly Cooper, tears in time. Rekisterikilpiä jälkeen. Prykkylöi. Pakko palat hakee se. Niin, mitä muuta voin kertoa Karmelitasta? Kuten näette, suhteemme on hankala. Ja olin juuri päivittänyt sen katastrofiksi. En ainakaan uskonut hänen säntäävän paikalle. Hän oli niin kiireinen uuden työtehtävänsä kanssa, etten uskonut hänen tarkkailleen minua. Oikeastaan olin laskenut sen varaan. Mutta minun olisi pitänyt tajuta olla aliarvioimatta tarkastaja Karmeliitta Foxia. Vaikka hän nauttikin hauskanpidosta, Karmeliitta otti poliisin työn vakavasti. Ja nyt minulla oli paljon selitettävää. Mutta suunnitelma oli käynnissä eikä sitä voinut pysäyttää. Vaikkakin mietin, että tarvitsin ehkä aikakonetta saadakseni asiat kuntoon Karmeliitan kanssa. Ennen lähtöäni olin värvännyt diskoa ja sukeltamista rakastavan ystävämme Dimitri Luston pitämään huolta Thievius Lagoonuksesta. Olisi liian vaarallista ottaa kirja mukaan aikamatkalle. Se oli korvaamaton ja ainoa vihje, mikä meillä oli. Bentley oli jopa keksinyt kommunikaatiovälineen, jolla saimme yhteyden Dimitriin. Missä tai milloin matkasimmekaan. Tilanne oli täydellinen, sillä hän pystyi kertomaan meille kirjaan tulleista muutoksista, mutta säästi meidät hänen pukeutumisvinkeiltään. Kaikki tapahtui niin nopeasti. Viime päivät olivat yhtä sumua, mutta syöksyessämme aikapyörteen läpi, tajusin, että edessä olisi todella pitkä matka. Jees, ensimmäinen keikka hoidettu. Kyllä mä uskon, että tää on vähän erilainen Sly kuin ne muut. Ainakin tuntuisi, että no, on tää Sly-peli, mutta kumminkin fiilikset on vähän ehkä erilainen. Tai johtuu vaan grafiikasta. Saattaa johtua sikki. Mutta jos tulee tässä jotakin väninäytöksiä, niin katsotaan ne ja sen jälkeen sitten me palataan Slyn pariin seuraavalla kerralla. Se on moro. On muuten pitkiä latausaikoja. They see me loading. Meidän piti löytää Ryuichi Cooper, mestari ninja ja mestari kokki. Cooper-klaanin historia kertoo, että Ryuichi Cooper itse asiassa keksi sushin. Luotuaan tämän makoisan ruoan, hän avasi sushi-ravintolan, joka paitsi menestyi hyvin, tarjosi myös oivallisen peitetyön ninjalle. Kun saavuimme Japaniin, oli selvää, että jokin oli pielessä. Kylä, jonka piti olla rauhallinen, muistutti ennemminkin vartioitua sotilasleiriä. Löysimme Ryuichin sushi-ravintolan, mutta se oli suljettu ja vartioitu. Asiat vain pahenivat, sillä Bentley selvitti, että Ryuichi oli viety uuteen huippuvankilaan, pilaantuneen sushin tarjoamisesta shogunille. Tilanne alkoi haiskahtaa mädältä kalalta. Asiat oli selvitettävä perin pohjin, mutta ihan ensimmäiseksi Ryuichi vapautettaisiin vankilasta.
Sly Cooper and the gang in. Turning Japanese. Jees, palataan seuraavalla kerralla. Se on moro.